Tervetuloa taas Kalevala Slingshot-kanavalle. Tänään olisi uutta ritsaa esittelyssä Kättisäkiltä, eli Wayne Martinilta. Katsotaan, mitä täältä löytyy. Tuli tilattua vähän näitä pautsejakin samalla. Eli tässä olisi Evo 85, joka on Goblet Evosta vähän 10% pienennetty versio. Eli voisi sanoa, että Evon pikkuveli. Haarukan leveys on 85 milliä, kärjet 23 milliä, 125 milliä on pituusta ja paksuutta täällä on 10 milliä. Materiaali on 304, ruostumaton terästä ja pitäisi kyllä kestää sitten ainakin eliniän. Kärjet on kivasti kallistettu. Voisi sanoa, että yksi parhaimman näköisiä ritsoja maailmassa. Kokokaan ei tunnu liian pienelle. Tosiaan pienet koko vertailut alkuperäisen Evon kanssa, niin tässä näkee parhaiten. Tosiaan niin haarukan päät on samalla tavalla kallistettu kuin isommassakin versiossa. Ja muoto on täysin sama. Paino tällä on 270 grammaa, jos ei vielä tullut mainittua. Koko vertailuna vaikkapa Talk X:ään, niin aika lailla samaa luokkaa. Paksuudessa nyt häviää pikkasen. Ja pituudessa. Ja Scout LT:n kanssa niin koko on lähes tulkoon sama.
tämä Evo 85 istuu ainakin paremmin mun oma käteen sen takia, että tämä väli tässä on lyhyempi. Ja ote ei takuulla lipsu hikisessäkään kädessä tämän karhennuksen takia tai ansiosta. Katsotaanpa sitten, miten tämä ampuu. Näyttäisi ampuvankin ihan hyvin.